Jo vain. Sitten pitäisi iskeä ohjaussimpukka paikalleen ja kokeiltais hydrofoileja ennen kuin tehdään trimmilevyt. Hätäsammutin se isketään jonnekin tuonne tai tuonne ja impelleri pitää vielä vaihtaa, kun se on värkätty ja ohjauskaapeli. Semmoset pitää laittaa. Tämä naru on vähän mielenkiintoinen. Kaasu pelaa nyt kuitenkin ihan hyvin tuolla virityksellä. Katsotaanpas tämä, että minkälainen se on. Vallataan sitä tuonne, että miten paljon pitää runkoa muokata. Joo. Tuo varmaan menee tuonne. Ja sinne menee se ylimääräinen kaapeli sitten. Ja siinä on suojatulppa. Noin. Mahtuukohan tää tuonne? Jaa. Merkataanpa siihen keskikohtaa tuolle ohjausakselille ja sitten päästään mallaamaan sitä. Aika ahas se on sinne. Aika ahas se on siinä. Ehkä sen tuohon kahvaan saa just liitettyä. Tuonne sitten punteilla tuo. Joo. Sitten siihenhän se tulee kiinnike sitten tänne päähän. Vaihdetaanpa 13. Kokeillaanpas kiristyisikö se siihen. No ei, sinne pitäisi saada joku avain väliin. Haittaako se mitään, vaikka se siinä pääsisi liikkumaan? En usko, että se mitään haittaa, vaikka se näin siinä vähän pääsee liikkumaan. Paremmin toimii, kun moottoria nostetaan ja lasketaan. Joo. Sittenpä siihen pitäisi parkololle rikkaa ja pistää rikka tuonne. Rikka tuonne. Sitten rikka tuonne. Ja se riittää. No läheppäs nyt. Sinne se mennä. Sitten vaan kirjataan. Pitäisköhän se hakea ihan oikea 13 millinen, mutta kun ei jaksa. Se on kyllä ihan hyvä. Pitäisiköhän se tässä välissä ottaa tämän sammuttimen johto, kun sit kun minä laitan tuonne, niin kahva ei nouse enää kunnolla ylös. Se ei pahu sieltä nousemaan. Jos se ottaisi nytten tuosta sammuttimen joholle, niin sen saisi vielä kätevästi. Ehkä se kannattaa ottaa. No niin, nyt se on otettu tuohon noin lenkille, niin nyt sen tuosta saa kätevästi sitten napattua poikki ja johot väliin ja tuonne keulalle se tappokatkaisija. Eikö se ole siinä nyt aika nasakas? Josta vielä pikkusen noin. Ja sen verran on sillä löysiä, että sillä on. Kokeillaanpas, nythän me voidaan kokeilla, että mitenkä se moottori siitä nousee ylös. Aika nätisti. Joo, ja mahtuu vielä kahvakin heilumaan. Että ihan hyvin. Aika jyrkkä on tuo kuluma tuolla, mutta vieläkö jaksaa sormin pyörittää helposti.
tietysti moottori on tuolla maassa kiinni, niin, mutta jaksaa vielä sormi akselin päästä pyörittää, niin ei ole liian jäykkä. Ympsäytetäänpä reikä. Ei siinä hirveesti ole hampaita ennen. Kyllähän se polttamalla läpi menee. Siinä olisi kolo jyrsitty ja nyt me pitäis kömpiä tänne alle. Laittamaan tämä näin tänne. Katsotaan onnistuuko, menneekö se noin reikiin. Menihän se sitten. Huhhuh. Mahtuuhan sen täältäkin laittamaan. Mutta ensimmäisellä kerralla näki varmaksi, että menneekö se sinne. Otetaanpa sieltä tuommoinen ja täällä on jossain mittarit. Tässä onkin varmasti sitten oma hommansa. Oiskohan mulla tuossa 10 kärkeä? Täällä oli jossakin äsken. Onko nyt puonnut jonnekin? Onko mä laittanut sen tänne? Joo. Niin, ensimmäinen mutteri lähti vetämään. Sitä ei saa liikaa kiristää. Se on siellä. Sitten toinen. Toinen lähti vetämään. Lähteekö kolmas? Lähtisikö se siitä? Ei. Tämä onkin hankala, kun se on tuolla vähän sivussa. Lähtihän se kolmaskin, mutta mahtuuko sinne hylsky enää väliin? Just ja just. Lähtiköhän se? Taitaa pyöriä vähän tyhjää. Oisko se jo siellä? Ja kyllä se vielä kiristää. Noikästi. Ja viimeinen. Noikästi. Se on siinä hyvä. Sitten otetaan tästä kalavenneestä tämä ruma ratti. No voi paska. Onko ihan tosi, että on 14? Ei hyväne aika. Ei oo todellista, että löytyy 14 näin nopeasti. Sitten vaan ruuvoamaan. Sehän läks nätisti. Ja siitä lähtee. Noikkäästi. Lähteeköhän, suostuukohan se ratti irtoamaan? Eihän se tietystikään suosiolla ainakaan. Oi. No eihän se suostu lähtemään, niin ei oteta väkisin. Annetaan olla. Siltä ei tullut suostumusta, niin ei voi ottaa. Hajoaa tuolta koko laitos. Siihen täytyy sitten joskus vaihtaa koko systeemi. Noin. Annetaan.
Mä olin sillä suunniteltu, että tästä leikattaisiin poikki ja tuosta poikki ja sitten tuonne semmoset pikkuset tököt vähän niinku vormulan ratissa. Mutta ei se sit käykään sillä. Katohan. Eli kannattais ne paketit aina avata. Täällä on ollut tämmönen hieno levy, niin olisi ollut vähän helpompi. No, se on nyt noin. Ei mahda mitään enää. Oho. Siitä sitten viimeinen pultti ohjaukseen. Ohjaus on valmis. Kokeillaan. Oi kun toimii hienosti. Oi kun toimii nätisti. Tähän on juhlaa. Tämä se on mahdotonta, kun sitä tarvii melkoisen läjän työkaluja ennen kuin saa yhtään mitään tehtyä. Pikkunen homma tässäkin. Kyllä on kaiken näköistä työkalua. Se on siellä. Jopas. On sille ihan oma paikka. Onhan sille vissiin kai. Tuossa noin. Noniin. Sitten pitäisi kytkeä tuommoinen ja kytketään se tuonne. Katkaistaan siitä johto ja vejetään tuosta välistä. Välistä sitten tuo noin. Sitten otetaan nuo pois. No ei mitään apikoliittimiä sinne jätetä, kun nämä on juotettava veneessä aina. Kaikki sähköt. Ei ne muuten piä, jos ei niitä juota. Ne on kohta hapettunut ja sitten ihmetellään, kun ei lähde kone käyntiin, että mikä siinä on. Ja hermot pallaa. Sitten otetaan täältä moottorin päästä nämä karvat. Näistä kans johto näkyviin ja juotetaan tämä. Rupeaa kestämään. Sitten viimeinen johto. Mä suosin tämmöstä pikkasen isompaa kolovia näissä pienissäkin juotoshommissa. Niin se rupeaa se homma sitten niinku käymään. Pikkusenhan siinä saattaa kuorikin kärähtää, mutta ei tarvii asua sen kolovin kanssa. Sitten tuosta purkista tuohon. Näinhän se on helppo, kun tuosta sit vaan pyörittää lankaa tuohon ympärille ja sen jälkeen sitten sulattelee sen. Katsotaan saako tämä enää käyntiin, kun tässä oli vähän vähissä tuo kaasu. Ihan pikkunen liekki siellä on päässä. Eiköhän ole liian äkäinen. Nythän tämä meni asumiseksi sitten. Nythän se meinaa mennä asumiseksi. Olisikohan jo Coltin sytkäri parempi. Joo, tällähän se. Vähän vaan pikkusen sitten tietysti poppaa tuo
tippuva tinaa tuolta. Tuo peukalo tuossa alla. Joo, pikkasen meni nyt asumiseksi, kun loppui tuo kaasu tuosta tohosta. Mutta tuli se hyvä näinkin. Joo. Sullaako se ikinäkään? Sullahan se. Eiköhän se ole aivan hyvä. Sitten vaan teipit päälle. No, tuosta ainakin tuli. Tuosta ja tuosta. Kai se tuli tästäkin. Joo, viimeisen päälle. Sitten siitä vähän mustaa korjausteipin nimelläköhän tämä on. Sitten pistetään tämmöisillä pikkuteipeillä tämä johto tänne kiinni. Nyt olisi hydrofoilit paikallaan. Niin. Katohan kun löytyi varastossa tämmöstä mustaa maisemointikangasta, mitä tuonne tuijien juurelle on laittanut. Tällähän saa penki hyvin verhoiltua. Ai että. Tuosta noin ja sehän me liimataan se uretaanilla tuonne veneen pohjaan kiinni. No nyt on penkki liimauksessa. Pysyy siellä kyllä. Sitten vaihdetaan taas impelleri, eli katkaistaan perämoottori. Sittenpä siitä pumpun pesää. Ne on löysytetty jo kaikki. Pumpun pesää vielä kerran auki. Siitäpä se sitten lähtisi irtoamaan. Näköjään pumpun pesää jäänyt tuonne. Sieltähän muuten sitten tippuu se. Oi, nyt täytyy ottaa 2 kättä. Tämä siellä että aina tipahtaa, että tätä ei kannata missään laiturilla tehdä, kun se kuitenkin tippuu sieltä lautojen välistä järveen. Sieltä sitten uusi pumpun siipi. Semmonen ja painetaan se nyt tuonne pessään. Tässä pitääkin olla tarkkana. Tässä on niin terävä tuo pelti, ettei tuolla pellin reunalla hajota tätä jo heti uudekselta. Se on aika tiukka sinne, mutta siellä se nyt on. Eiköhän se siitä käänne kaikki oikeaan suuntaan noin. Sitten pistetään tuo kiila leppäämään tuonne. Ja tuolla näkyy tuo uraa, niin lähdetään tähtäämään. Sinnehän se sujahti ja pysyy paikallaan. Sitten vaan pumpun pesää paikalleen. Olisiko se siitä noin? Tiiviste sinne. Siinäpä se nyt olisi ja ei muuta kuin poltit kassaa ja kireälle. Siitä sitten pulttia vaan kiinni.
sehän. Pahimmoille ei meinaa sorvi pitää, mutta ei räikkäkään toimi. Sittenhän tökätään se tuonne paikalle. Tässä onkin haasteellinen saada tuo vesiputki. Vesiputki tuonne. Se on oma hommansa. Muuta haasteellista tässä ei ole. Nyt on valoa sentään pikkusen. Mutta se tahtoo mennä pimeäksi. Meniköhän se? Meni. Sittenhän se alkaa ahistamaan. Tuolta vaihe päälle. Ei se ei nyt ollutkaan. Voi sentään. Nytkö se on se vaihe sitten? Hankala. Noniin, nyttekö se meni se vaihe? Ei, nyt unohtu. Just kun laitetaanpa sinne tuo. En tiedä onko tällä mitään virkaa tällä O-renkaalla tässä akselin päässä, mutta tämä nyt kuitenkin meinas unohtuu. Kokeillaan nyt uusiksi. Sitten otetaan se vesiputki. Onko se siellä paikalla? Onhan se. Jos saadaan tuosta vaihe päälle. Noin, niin se potkurista kun pyöräyttää, niin se menee tuo akselikin. Sitten vaihe vappaalle. Ja pulttia kiinni. Siitä ja sitten tänne pari pulttia. No niin, nyt se olisi sitten kovaa ajoa, jos ei mitään unohtunut välistä. Sittenpä olisi enää selkänojaan miettiminen tuonne, jos siihen nyt tulee edes selkänojia. Se olisi hirveän mukava, kun se keula nousee pystyyn. Niin se siitä meinaa tippua. Jaa, joku tuli kahtomaan veneen projektia, mutta ei se kyllä tiennyt, että ei se tuolta näe, kun se on täällä katoksessa. Siinä olisi muuten ne hukkapalat, mitä jäi tuosta pikkuveneen projektista ylite. Omasta mielestä aika tarkasti sain tuon yhden levyn käytettyä. Mutta ei sitä tiedä, vaikka noilla jotakin käyttöä vielä tuleekin siinä. Turvallisuushan ei meinaa mahtua tähän paattiin. Ja minä haaveilen selkänojasta. Mutta ei nyt viittisi ehon tahon siihen mitään vaaroja laittaa. Siinähän on vaarana, jos siihen selkänojan laittaa tuohon. Sitä ei oikeastaan muuten saa kiinni kuin täältä semmonen kaari. Ja sitten sitä on nalakissa siellä pian, kun se menee nurin. Niin ei nyt ainakaan vielä laiteta. Mutta tappokatkasin on nyt oikea ratti. Hydrofoilit.
lähdetään niillä kokeilemaan, että saisiko sen laukkaamisen loppumaan ja nousiko se liukuu vähän paremmin. Ohjaus on täällä kiinni. Penkki. Mitäs muuta mä tuusasin tänne? No en tiedä. Kaikki ainakin mitä hankin tähän, niin sain laitettua paikalle. Että nyt se ei oo sitten kuin ehkä se selkänoja. Ja sittenhän pitää pintoja alkaa laittaa tuolta joskus.